Kiitos Maria, ja tähän alkuun haluan kiittää sua Maria. Tämä päivä on pitkälti sun ideoinnin ja sun osaamisen ja sun verkostojen tulosta. Täällä on puhuttu mun mielestä tänään avoimesti ja aika rohkeasti monessa mielessä, ja siitä kiitän sua. Samoin kiitän meidän Barnahus-tiimiä tämän päivän mahdollistamisesta. Nyt meillä on ihan hyvin aikaa, ja mä oon tehnyt tässä muistiinpanoja, ja mä ajattelin, että jotenkin voisin yrittää vähän tiivistää niitä ajatuksia, joita itsellä tässä päivän aikana on päässä virrannut. Ja mä mietin, että jotenkin tämän ehkä voisi tiivistää kolmeen osaan. Ensimmäinen asia, joka oikeastaan näissä kaikissa puheenvuoroissa kautta linjan on tullut hyvin selväksi, on, että verkkovälitteinen lapsiin kohdistuva seksuaalirikollisuus on ilmiö, joka on tullut jäädäkseen. Se on lisääntynyt, ja meidän täytyy oppia tämän asian kanssa elämään. Jos me ajatellaan lapsiin ja nuoriin kohdistuvaa väkivaltaa yleisesti Suomessa, niin meillähän on valtavan hyvä tilanne siinä mielessä, että suurin osa väkivallan muodoista, niin ne on itse asiassa vähentyneet. Mutta tämä väkivallan muoto tekee poikkeuksen. Verkkovälitteisen seksuaaliväkivallan kohdalla tilanne on eri. Ja lienee niin, että vaikka puhuttiin tänään paljon piilorikollisuudesta ja siitä, että se on ehkä vähentynyt ja näitä rikoksia tulee enemmän ilmi, niin voidaan varmaan siitä huolimatta todeta, että myös faktisesti se määrä on lisääntynyt, että ilmoituskynnyksen aleneminen ei tämän rikostyypin kohdalla varmaankaan sitä määrän lisääntymistä kokonaan selitä, toisin kuin ehkä sitten jonkun toisen tyyppisen seksuaalirikollisuuden kohdalla. Jos mietitään vielä ihan tilastoja, niin kouluterveyskyselyssä yli 4/8 ja 9/10 luokkalaisista kertoi kokeneensa seksuaalista häirintää puhelimessa tai netissä. Tänään me on kuultu, että ilmiö näkyy sosiaali- ja terveysammattilaisten työssä, se näkyy poliisissa ja se näkyy myös oikeusistuimissa asti. No sitten toinen asia, mitä mietin, on, että kun me puhutaan lasten ja nuorten auttamisesta ja tämän rikollisuuden vähentämisestä, niin se vaatii ennaltaehkäisyn kaikkien portaiden huomioimista, kaikkien tasojen huomioimista. Tänään me on puhuttu paljon niistä ehkäisevistä toimista, jotka suuntautuu kaikille lapsille ja nuorille. Eli puhuttu niistä työkaluista, joita tarvitaan kouluissa, joita tarvitaan ehkä mietin, että jopa jo päiväkodeissa, ihan pientenkin lasten kanssa tätä asiaa ikä- ja kehitystasoisesti täytyneet käsitellä, miten toimitaan digitaalisissa ympäristöissä turvallisesti, miten toimitaan digiliikenteessä, niin kuin Suojellaan lapsia ry:n esityksessä ja kampanjassa tulee esiin. Niitä taitoja tarvitaan. Tarvitaan seksuaalikasvatusta. Osa verkossa tapahtuvasta väkivallasta, aika isokin osa itse asiassa, tapahtuu nuorten välillä. Tämä tuli esimerkiksi Suovarten somessa esityksessä mun mielestä hyvin esiin. Ja ainakin osaan näistä tilanteista mä ajattelen, että me voidaan vaikuttaa antamalla tietoa. Tulee varmistaa, että nuoret oikeasti ymmärtää, ettei toista ihmistä saa väärällä tavalla käyttää oman seksuaalisuuden toteuttamisen välineenä. Tämä taisi tulla siinä Pelan puheenvuorossa tämä hyvä lause esiin. Ja sitten näissä kaikille lapsille ja nuorille suunnatuissa toimenpiteissä tai semmoisen tietynlaisen turvaverkon rakentamisessa, niin tarvitaan myös yrityssektoria ja näitä toimijoita. Merkittävä rooli verkko-operaattoreilla, pelien ja erilaisten appien kehittäjillä. Mutta sitten kun puhutaan näistä ennaltaehkäisyn eri tasoista, niin se ei riitä, että me huomioidaan, jos me ajatellaan tätä pyramidina, niin vaan se alin osa, eli ne toimet, joita suunnataan kaikille lapsille ja nuorille ja vanhemmille kasvattajille. Näitä rikoksia tapahtuu. Vaikka ehkäisy on tietenkin se lähtökohta, niin uskon, että me ei koskaan päästä sellaiseen tilanteeseen, etteikö ilmoituksia rikoksista viranomaisille tulisi, ja niitä pyritään selvittämään ja sitä kautta sitten ehkäisemään uusien lasten ja nuorten uhriksi joutumista tai samojen lasten ja nuorten uudelleen uhriutumista, mikä tiedetään, että on myös valitettavan yleistä. Ja tässä taas on ihan välttämätöntä varmistaa se, että näillä selvittävillä tahoilla on riittävät resurssit. Me ollaan tänään kuultu, että esimerkiksi keskusrikospoliisin uhrin tunnistuksessa tehdään tosi tärkeää ja tosi psyykkisesti raskasta työtä. Samoin Maria kuvasi tuossa kentällä työskentelevien poliisien haasteita, jotka meidän Barnahus-selvityksessä tuli esiin. Ja riittävät resurssit myös sinne on ihan välttämätön asia, jotta tämä ennaltaehkäisyyn tavallaan kokonaisuus toimisi. Ollaan jatkuvasti alati nopeasti muuttuvan ilmiön kanssa tekemisissä, ja se vaatii ihan erityisiä resursseja myös sinne
tutkivalle puolelle. Samoin tarvitaan ymmärrystä ilmiöistä ja sen haitoista oikeusprosesseihin. Tämä tuli muun muassa Pia Mäenpään esityksessä ja Sini Vehkaojan esityksessä myös, että ihan todella ne haitat verkkovälitteisessä seksuaalirikollisuudessa lapsen ja nuoren kannalta on ihan yhtä suuret kuin munkin tyyppisessä seksuaaliväkivallassa. Sitten vielä meidän pitää muistaa myös näiden rikosten tekijät ja potentiaaliset tekijät, niin kuin Niina Nurmisen esityksessä muun muassa tuli, heidän tunnistamisensa ja heidän hoitonsa. Ja nyt kun tätä listaa ja pohtii, niin tämähän ei mitenkään toimisi ilman, että me pelataan yhteen ja ilman, että meillä on oikeasti jaettu ymmärrys tästä ilmiöstä ja miten sen kanssa toimitaan. Ja vielä viimeisenä mainitsen, jotta se ei unohtuisi, koska se on ehkä kaikkein tärkein, mikä Sinin esityksessä tulee, että meidän kaikkien pitäisi ihan punaisena lankana tässä toiminnassa pitää se lapsen ja nuoren oma näkökulma mielessä. Mitä se sille lapselle ja nuorelle merkitsee elää jatkuvasti sen pelon kanssa, että omaa sitä uhrikokemusta ja väkivaltaa kuvaavat kuvat leviää maailmalle, tai sitten toisaalta vaikka nuoren elää sen tunteen kanssa, että seurustelukumppani pettää luottamuksen ja lähettää intiimikuvat sellaisille silmille, joita niitä ei ole tarkoitettu. Mitä se ihan todella tunnetasolla lapselle, nuorelle ja kasvun ja kehityksen kannalta merkitsee. Eli tämä kokonaisuus on laaja, yhteistyön merkitys korostuu, jaettua ymmärrystä tarvitaan. Ja niin kuin Elina Ussa omassa puheenvuorossaan toi esiin, niin ehkä tarvittaisiin tällaisia säännöllisiäkin kokoontumisia tämän asian ääreen, jossa nämä eri näkökulmat olisi vuoropuhelussa keskenään. Vielä mä ajattelen, että tätä toimintaa pitäisi ohjata mahdollisimman paljon tutkimustieto, kaikkea sitä, mitä me tehdään. Tutkimusta tehdään jatkuvasti lisää. Minusta oli tosi hyvä esimerkki innovatiivisesta tutkimushankkeesta tämä Redirectionin tuottama huikean suuri tutkimusaineisto ja data, jota ruvetaan analysoimaan. Samoin lasten ja nuorten omien kokemusten kuuleminen. Tänään meillä lapset ja nuoret on ollut läsnä lähinnä sitaattien muodossa, mutta jatkossa eri foorumeilla tärkeää kuulla lapsia ja nuoria myös suoraan. Ja sitten viimeisenä mä ilokseni havaitsin, että meillä on Suomessa jo tosi paljon materiaalia. Chatissa toivottiin työkalupakkia ja jotenkin musta tuntuu, että ehkä tästä tämän päivän tuotoksena sellainen työkalupakki vähän niin kuin saadaan koottuakin. Toivottavasti helpottaa kuulijoiden sitä teidän työtä siellä kentällä. Me kootaan tämä kaikki yhteen, julkaistaan meidän hankesivuilla ja laitetaan sosiaaliseen mediaan, ja voitte, jos jotain jäi puuttumaan, niin pistäkää meille, niin lisätään siihen meidän listaukseen. Eli paljon hienoa työtä ja paljon hienoa materiaalia meillä onneksi jo on, ja koko ajan tuotetaan lisää. Juuri sitten se haaste on se, että miten se ei ole liian hajallaan ja pirstaleisesti eri puolilla, vaan saataisiin se koottua yhteen. Mutta omasta puolestani kiitän vielä kaikkia puhujia, kiitän teitä katsojia. Muistakaa, että tallenne tulee meidän hankesivuille, muistakaa palautelomake, joka lähtee heti tämän tilaisuuden jälkeen. Ja kerrankin niin, että lopetamme vähän etuajassa. Meillä on yleensä webinaareissa ollut se haaste, että on meinannut mennä yliajalle, ja nyt päätettiin, että pidetään tämä tiukasti tässä sapluunassa, ja nyt kävi niin päin, että voidaan aloittaa viikonlopun vietto vähän aikaisemmin. Tuskin kellään on mitään sitä vastaan. Kiitos kaikille.